Oppitunti 1. Terveiden elämäntapojen ylläpitäminen. Kuulostaa hallittavalta. Mitä muuta voin tehdä pysyäkseni terveenä ja aktiivisena? Ravitsevien aterioiden syöminen on välttämätöntä, ja nesteytyksen pysyminen on yhtä tärkeää. Täysin. Yritän sisällyttää ruokavaliooni erilaisia hedelmiä ja vihanneksia. Se on hieno lähestymistapa. Monipuolisuus varmistaa, että saat erilaisia vitamiineja ja kivennäisaineita. Haluan myös sisällyttää säännöllisen liikunnan rutiiniini pysyäkseni kunnossa. Se on upea idea. Löytämällä toimintaa, josta pidät, on helpompi pysyä siinä. Täsmälleen. Ajattelen yhdistää kardioharjoituksia johonkin tasapainoharjoitteluun. Kuulostaa vahvalta suunnitelmalta. Johdonmukaisuus on avain terveiden elämäntapojen ylläpitämiseen. Olen innoissani aloittaessani ja nähdä, kuinka nämä muutokset vaikuttavat positiivisesti hyvinvointiini. Oppitunti 2. Vierailu Buckinghamin palatsissa. Sinun tulee ehdottomasti käydä Buckinghamin palatsissa, kun olet Lontoossa. Näitkö The Changing of the Guard, kun olit siellä? Kyllä, tein. Se oli niin kiehtova kokemus täynnä perinteitä ja seremonioita. Voin kuvitella. Vartijoiden tarkkuus ja kurinalaisuus on vaikuttavaa. Täysin. Heidän univormujensa värit palatsin taustalla ovat upeita. Se on myös loistava valokuvausmahdollisuus. Otitko mieleenpainuvia otoksia? Otin aika monta. Ilmapiiri palatsin ympärillä on niin eloisa ja täynnä elämää. Se on upeaa. Tällaiset kokemukset tekevät matkustamisesta niin rikastuttavaa. En voisi olla enempää samaa mieltä. Jokainen vierailu opettaa minulle jotain uutta historiasta ja kulttuurista. Oppitunti 3. Huumeiden testaus urheilussa. On mielenkiintoista pohtia, kuinka huumetestaus alkoi olympialaisissa, mikä merkitsee keskeistä hetkeä ihmisen urheiluhistoriassa. Täysin. Se oli merkittävä askel kohti oikeudenmukaisuutta ja rehellisyyttä urheilukilpailuissa. Ennen sitä urheilijat käyttivät usein suorituskykyä parantavia aineita ilman seurauksia. Kyllä, ja se herätti vakavia eettisiä kysymyksiä siitä, mitä reilu kilpailu tarkoittaa. Täsmälleen. Huumeiden testauksen käyttöönotto auttoi tasapuolista kilpailua kaikille kilpailijoille. Se teki. Lisäksi se rohkaisi urheilijoita keskittymään harjoitteluun ja luonnollisiin kykyihinsä pikavalintojen sijaan. Mielestäni se on uskomattoman tärkeää urheilijan hengelle. Ehdottomasti. Se vahvistaa ajatusta, että kovan työn ja omistautumisen pitäisi olla avainmenestykseen yleisurheilussa. Ihmettelen, miten testausmenetelmät ovat kehittyneet vuosien varrella pysymään uusien aineiden mukana. Oppitunti 4. Matkasuunnitelmat. Ajattelen vierailla Ranskassa, Italiassa ja Espanjassa. Onko suosituksia mitä nähdä? Nuo ovat loistavia valintoja. Jokaisella maalla on oma ainutlaatuinen viehätyksensä ja nähtävyyksiä. Täysin. Ranskassa olen kuullut, että Eiffeltorni on pakko nähdä. Ehdottomasti. Älä myöskään missaa Louvrea, se on uskomattoman taiteen koti. Hienoja ehdotuksia. Entä Italia, onko siellä kohokohtia?
Et voi mennä pieleen Venetsian ja sen kauniiden kanavien kanssa, ja Rooman historia on vain henkeä salpaava. Lisään ne listalleni. Ja entä Espanja? Barcelonan arkkitehtuuri, erityisesti Gaudin teokset, on todella merkittävää, joten muista käydä. Nuo kaikki kuulostaa upeelta. En malta odottaa, että pääsen tutkimaan ja uppoutumaan kulttuureihin. Oppitunti 5. Wildlife Wonders. En voi uskoa, kuinka kaunis tämä paikka on. Katso puita ja avointa taivasta. Se on todella upeaa, ja ajattele vain, voimme jopa havaita villieläimiä, jos olemme onnekkaita. Ehdottomasti, olen aina halunnut nähdä hirven sen luonnollisessa elinympäristössä. Pitäisikö meidän pakata kiikarit? Kyllä se olisi hyvä idea. Kiikarit auttavat meitä näkemään lähemmin kaikkia kohtaamiamme eläimiä. Entä välipalat? Olen kuullut, että vaellus saa sinut todella nälkäiseksi. Ehdottomasti. Meidän pitäisi pakata polkusekoitusta ja ehkä voileipiä seikkailuamme varten. Se kuulostaa täydelliseltä. Meidän tulee myös tuoda runsaasti vettä pysyäksemme nesteytettynä tutkiessamme. Hyvää pohdintaa. Nesteytys on tärkeää, varsinkin jos olemme jonkin aikaa auringossa. Pitäisikö meidän harkita myös kameran ottamista taltioidaksemme löytämämme hetket? Oppitunti 6. Historialliset aarteet. Olen kuullut niin paljon tämän alueen historiallisista kohteista. Oletko käynyt jossain? Ei vielä, mutta olen lukenut, että siellä on joitain kiehtovia nähtävyyksiä, jotka kannattaa nähdä. Mitkä ovat sinun mielestäsi pakko nähdä? Mielestäni meidän pitäisi ehdottomasti tutustua vanhaan linnoitukseen, sillä on rikas historia ja upeat näkymät. Se kuulostaa kiehtovalta. Rakastan, kun historia ja kauniit maisemat kohtaavat. Äläkä unohda lähellä olevaa museota, siellä on näyttelyitä, jotka esittelevät paikallista kulttuuria. Haluan oppia uutta, erityisesti vierailemamme alueen historiasta. Lisäksi voisimme liittyä opastetulle kierrokselle saadaksemme syvempiä näkemyksiä kunkin kohteen historiallisesta merkityksestä. Hieno idea. Näin emme jää paitsi mielenkiintoisista tarinoista tai faktoista. Oppitunti 7. Ryhmädynamiikka. Sain juuri tietää, että olemme 4 ryhmässä. Se tarkoittaa, että meidän on pysyttävä järjestyksessä. Kyllä, huolehditaan siitä, että olemme valmiita kaikkiin meille suunniteltuihin toimiin. Pitäisikö meidän mielestäsi keskustella ryhmäprojektin strategiastamme? Ehdottomasti. On tärkeää, että me kaikki ymmärrämme roolimme ja mitä on tehtävä. Suosittelen, että aloitamme tunnistamalla jokaisen henkilön vahvuudet, jotta voimme hyödyntää niitä tehokkaasti. Se on fiksu lähestymistapa. Jokainen tuntee olevansa sitoutuneempi, jos he pelaavat vahvuuksiensa mukaan. Ja ehkä voisimme perustaa ryhmäkeskustelun pitääksemme kaikki ajan tasalla koko projektin ajan. Rakastan sitä ideaa. Se helpottaa kommunikointia ja varmistaa, että kukaan ei tunne oloaan syrjäytyneeksi. Lisäksi se auttaa meitä pysymään aikatauluissa ja vasemmistoliittotuissa. Oppitunti 8. Kestäviä valintoja. Olen viime aikoina tutkinut yrityksiä, jotka asettavat kestävän kehityksen etusijalle käytännöissään. Se on hienoa. On erittäin tärkeää, että yritykset huomioivat ympäristövaikutuksensa. Täsmälleen. Uskon, että kestävien yritysten tukeminen voi vaikuttaa todella paljon.
Oletko löytänyt merkkejä, jotka erottuvat sinusta? Kyllä, on muutamia, jotka keskittyvät ympäristöystävällisiin tuotteisiin ja eettiseen hankintaan. Haluaisin oppia niistä lisää, on aina hyvä tehdä tietoisia valintoja. Meidän pitäisi myös tutkia paikallisia yrityksiä, joilla voi olla kestäviä tarjouksia. Täysin. Paikallisen tukeminen voi vahvistaa yhteisöä samalla kun ollaan ympäristötietoisia. On hämmästyttävää, kuinka pienet muutokset ostotottumuksissamme voivat johtaa suurempiin vaikutuksiin. Oppitunti 9. Luovat muodot. Olen miettinyt kaikkia erilaisia muotoja, joita voimme luoda muotteillamme. Kuulostaa hauskalta projektilta. Mitä muotoja harkitset? Ajattelin, että voisimme tehdä tähtiä, sydämiä ja jopa joitain geometrisia muotoja vaihtelun vuoksi. Nämä on mahtavia ideoita. Erilaisten muottien käyttö tekee luomuksistamme varmasti mielenkiintoisempia. Ja voimme myös kokeilla värejä. Niiden sekoittaminen voi tuottaa ainutlaatuisia tuloksia. Kyllä, en malta odottaa, kuinka eloisaa kaikesta tulee, varsinkin oikeilla väreillä. Meidän tulee myös miettiä materiaaleja, joita haluamme käyttää muotoihimme. Hyvä pointti. Oikeiden materiaalien valinta määrittää luomuksemme lopullisen ulkoasun ja tuntuman. Olen innoissani voidessani aloittaa tämän projektin ja nähdä, mitä upeita muotoja voimme saada aikaan. Oppitunti 10. Trendikäs uima-asu. Olen kuullut ostoskeskuksen upeista liikkeistä, jotka myyvät trendikkäitä uima-asuja. Oi, kuulostaa jännittävältä. Olen etsinyt uutta uimapukua tulevalle rantamatkalle. Yksi myymälä on erikoistunut ainutlaatuisiin malleihin. Luulen, että rakastat heidän kokoelmaansa. Juuri sitä tarvitsen. Haluan jotain tyylikästä, mutta mukavaa uimiseen. Lisäksi niitä on useita eri kokoja, mikä on erinomainen valinta täydellisen istuvuuden löytämiseen. Arvostan sitä. On erittäin tärkeää tukea brändejä, jotka sopivat kaikille vartalotyypeille. Meidän pitäisi suunnitella ostospäivä. Eri tyylien kokeileminen voi olla hauskaa. Ehdottomasti. Ja voimme auttaa toisiamme valitsemaan parhaat vaihtoehdot. En malta odottaa nähdäkseni, mitkä ovat uusimmat trendit. Kesävaatekaappimme päivittäminen on aina jännittävää. Oppitunti 11. Päivittäiset kulut. Hienoa! Kuinka paljon toimintamme maksaa päivässä? Se on noin $50 päivässä, mikä vaikuttaa kohtuulliselta kaikkeen, mitä teemme. Se sisältää ateriat ja pääsymaksut nähtävyyksiin, eikö niin? Kyllä, aivan. Pystymme nauttimaan ajastamme murehtimatta liikaa kuluista. Mielestäni meidän pitäisi suunnitella ateriamme etukäteen, jotta saisimme kaiken irti budjetista. Se on fiksu idea. Meiltä löydät edullisia mutta herkullisia vaihtoehtoja. Ja ehkä voimme jopa valmistaa joitain aterioita itse säästääksemme hieman enemmän. Rakastan sitä. Yhdessä ruoanlaitto voi olla hauska kokemus ja loistava tapa yhdistää toisiinsa. Kaiken kaikkiaan näyttää siltä, että meillä on uskomatonta aikaa hallita kulujamme tehokkaasti. Oppitunti 12. Ympäristöystävällinen puhdistus. Joo, olen yrittänyt löytää tapoja puhdistaa ympäristöä vahingoittamatta. Se on upea maali. Meillä on niin monia luonnollisia vaihtoehtoja, joita voimme käyttää. Olen lukenut etikan ja ruokasoodan käytöstä erilaisissa puhdistustehtävissä.
Ne ovat mahtavia vaihtoehtoja. Ne ovat tehokkaita ja turvallisia planeetalle, mikä on win-win. Olen myös kiinnostunut tutkimaan biohajoavia puhdistusaineita. Kyllä, ne voivat olla loistava valinta, koska ne hajoavat luonnollisesti eivätkä saastuta. Meidän pitäisi myös tarkastella T7-siivousratkaisuja. Oman tekeminen voi olla hauskaa. Olen samaa mieltä. Lisäksi voimme muokata tuoksuja ja ainesosia mieltymystemme mukaan. On niin palkitsevaa tietää, että teimme valintoja, jotka hyödyttävät sekä kotiamme että ympäristöämme. Oppitunti 13. Historialliset tapahtumat. Ja intiaanit rauhoittuivat, mutta vuoden 1609 lopulla Smith loukkaantui odottamattomassa tapahtumassa. Se kuulostaa merkittävältä käännekohdalta heidän historiassaan. Mitä oikein tapahtui? Smith loukkaantui yhteenotossa, ja se vaikutti dramaattisesti suhteeseen paikallisten heimojen kanssa. Voin kuvitella, kuinka ratkaiseva hetki oli molemmille osapuolille. Kyllä, se johti muutokseen dynamiikassa, mikä vaikutti heidän vuorovaikutuksensa tulevaisuuteen. Historia on niin kiehtovaa. Näiden tapahtumien ymmärtäminen auttaa meitä oppimaan menneisyydestä. Täsmälleen. On tärkeää ymmärtää, miten historia muokkaa nykyisyyttämme ja tulevaisuuttamme. Haluaisin tutkia lisää tuosta ajanjaksosta ja sen vaikutuksista tämän päivän yhteiskuntaan. Etsitään dokumentteja tai kirjoja, jotka kaivautuvat syvemmälle näihin historiallisiin tapahtumiin. Oppitunti 14. Illallisen valmistelut. Emmekö tarvitse myös lihaa illalliseksi? Kyllä, otetaan kanaa ja naudanjauhelihaa vaihteluksi aterioihin. Se kuulostaa hyvältä. Voimme valmistaa herkullisen paistinpannun tai ehkä hampurilainen. Pidän molemmista ideoista. Olisi kiva saada vaihtoehtoja illallissuunnitelmiimme. Pitäisikö meidän harkita myös joitain vihanneksia lihan kanssa? Täysin. Tuoreet kasvikset lisäävät makua ja ravintoa aterioihimme. Ajattelen paprikaa ja parsakaalia. Ne sopivat hyvin sekä kanan että naudanlihan kanssa. Hienoja valintoja. Lisäksi ne tuovat ruokaamme mukavan värin. En malta odottaa, että pääsen kokkaamaan yhdessä ja nauttimaan upeasta illallisesta, joka on täynnä upeita makuja. Oppitunti 15. Viikonlopun seikkailut. En voi uskoa, kuinka monta paikkaa haluamme tutkia tänä viikonloppuna. Siitä tulee sellainen seikkailu. Täysin. Olen odottanut innolla käyntiä siinä uudessa taidenäyttelyssä keskustassa, se kuulostaa kiehtovalta. Eikö? Lisäksi puiston ruokafestivaalilla on tarkoitus kokeilla upeita paikallisia ruokia. Voin jo kuvitella, kuinka herkullisia tuoksuja leijuu ilmassa kävellessämme. Ja meidän pitäisi ehdottomasti tutustua siihen piilotettuun kirjakauppaan, josta kuulin, siinä saattaa olla harvinaisia löytöjä. Kyllä, rakastan ajatusta löytää viihtyisä paikka, joka on täynnä kirjoja ja ehkä jopa ainutlaatuisia matkamuistoja. Älkäämme unohtako ulkoilmakonserttia illalla, se on täydellinen tapa päättää päivä. Se kuulostaa uskomattomalta. Suunnittelemme hakevamme ensin ruokaa ja sitten lähdemme konserttiin. Samaa mieltä. En malta odottaa, että pääsen jakamaan kaikki nämä kokemukset kanssasi, siitä tulee unohtumaton. Oppitunti 16. Ensimmäiset kokemukset. Koska olen täällä ensimmäistä kertaa,
Haluan todella varmistaa, että nautin kaikesta, mitä tällä paikalla on tarjota. Se on hieno lähestymistapa. Uusiin paikkoihin tutustuminen on aina jännittävää, mutta kannattaa myös varata aikaa. Täsmälleen. Ajattelin neuvotella opastetusta kiertueesta ymmärtääkseni todella alueen historiaa. Se on fiksu idea. Asiantunteva opas voi todella parantaa kokemusta. Lisäksi ne saattavat viedä meidät piilotettuihin helmiin, joita ei ole tavallisissa matkaoppaissa. Varmasti. Rakastan löytää niitä syrjäisiä paikkoja, joilla on oma ainutlaatuinen viehätyksensä. Ja haluan vangita jokaisen hetken, joten otan paljon kuvia muistaakseni tämän seikkailun. Se on henki. Valokuvat ovat loistava tapa kokea nämä kokemukset uudelleen kauan sen jälkeen, kun ne ovat ohi. En malta odottaa, että pääsen jakamaan kaikki tarinat ja muistot tältä matkalta ystävien kanssa kotona. Oppitunti 17. Muistilaatikot. Hei, oletko koskaan luonut muistolaatikon? Minusta se on niin kaunis tapa säilyttää arvokkaita esineitä. Kyllä, minulla on yksi. Se on täynnä tunteellisia kohteita elämäni eri hetkistä, jotka merkitsevät minulle paljon. Se on upeaa. Millaisia tavaroita säilytät siellä? Minulla on vanhoja kirjeitä, konserttien lippuja ja jopa muutamia valokuvia, jotka tuovat mieleen mukavia muistoja. Kuulostaa arvokkailta muistoilta. Luulen, että haluaisin luoda sellaisen myös itselleni. Sinun pitäisi ehdottomasti. Se on niin henkilökohtainen projekti, ja sen avulla voit pohtia matkaasi. Rakastan ajatusta palata noihin muistoihin aina, kun tunnen nostalgista tai haluan vain hymyillä. Voi olla niin lohdullista katsoa taaksepäin hetkiä, jotka muovasivat sitä, keitä olemme tänään. Haluan muistolaatikkoni kertovan tarinan elämästäni, ja jokainen esine edustaa eri lukua. Oppitunti 18. Ajoturvallisuus. Tietysti opiskelijakuljettajan on silti oltava erittäin varovainen. Ajaminen on iso vastuu, jota ei pidä ottaa kevyesti. Täysin. On tärkeää, että autossa on aina asiantuntija tai luvan saanut kuljettaja ohjaamassa. Se on hyvä pointti. Jonkun kokenut voi todella auttaa rakentamaan itseluottamusta tien päällä. Lisäksi he voivat tarjota vinkkejä erilaisiin ajotilanteisiin, mikä on korvaamatonta. Täsmälleen. Muistan hermostuneeni ensimmäisten ajotuntien aikana, mutta opettaja auttoi minua paljon. Kyllä, sillä tuella on valtava ero. Kyse on harjoittelusta ja taitojen asteittaisesta rakentamisesta. Ja liikennesääntöjen oppiminen on välttämätöntä kaikille, erityisesti uusille kuljettajille. Ehdottomasti. Turvallisuuden tulee aina olla etusijalla, olipa ratin takana kuinka itsevarma tahansa. Mielestäni on todella tärkeää, että uudet kuljettajat ottavat aikansa ja eivät kiirehdi asioihin. Oppitunti 19. Tiesi löytäminen. Vau, se on vaikuttavaa. Löysitkö lopulta tiesi vai pitikö sinun pyytää apua? Minun piti kysyä ohjeita pari kertaa, mutta se oli oppimiskokemus, jota arvostin. Se on hienoa. Avun pyytäminen voi usein johtaa uusien paikkojen löytämiseen, joita et ehkä olisi muuten ajatellut. Täsmälleen. Joskus paikallisilla on parhaat vinkit minne mennä ja mitä nähdä. Pidän ajatuksesta päästä maistamaan alueen kulttuuria keskustelemalla paikallisten kanssa.
Varmasti. Se voi tehdä matkasta paitsi määränpään, myös matkan varrella saamistaan kokemuksista. Lisäksi se on hyvä muistutus siitä, että on oikein hakea apua, kun olet eksyksissä. Täysin. Kaikki ovat olleet siellä, ja useimmat ihmiset auttavat mielellään matkatovereita. Uskon, että nuo epävarmuuden hetket voivat itse asiassa johtaa joihinkin parhaisiin tarinoihin. Oppitunti 20. Rannalla rentoutuminen. Siellä vietin suurimman osan ajastani rentoutuen rannalla ja snorklaten kristallin kirkkaissa vesissä. Se kuulostaa aivan taivaalliselta. Ranta on täydellinen paikka rentoutua ja olla yhteydessä luontoon. Se todella on. Rakastin kellumista vedessä ja katsella allani uivien värikkäiden kalojen katselua. Snorklaus kuulostaa niin jännittävältä. Näitkö jotain ainutlaatuista meren elämää seikkailujesi aikana? Kyllä, huomasin muutaman eloisan koralliryytan ja jopa merikilpikonnan, joka liukui kauniisti ohi. Vau, sen on täytynyt olla unohtumaton kokemus. Olen aina halunnut nähdä merikilpikonnan läheltä. Se todella oli. Vedessä olemisessa ja sellaisen kauneuden ympäröimisessä on jotain maagista. Voin kuvitella. Aaltojen äänen ja auringon lämmön on täytynyt olla niin rauhoittavaa. Täysin. Se on täydellinen tapa latautua ja unohtaa arjen stressitekijät. Oppitunti 20. Katse eteenpäin. Odotan sitä innolla. Siitä tulee upea päivä täynnä hauskaa toimintaa ja mahtavaa seuraa. Minäkään en malta odottaa. Varmista, että pidämme kiinni suunnitelmastamme ja nautimme jokaisesta hetkestä yhdessä. Ehdottomasti. Joten nähdään lauantaina kello 10.30, eikö niin? Kyllä, se on täydellinen. Lasken päiviä, kunnes seikkailumme alkaa. Minä myös. On aina mukavaa, kun on jotain jännittävää odottaa. Täysin. Näiden retkien suunnittelu antaa meille mahdollisuuden luoda upeita muistoja. Ja on hienoa jakaa nämä kokemukset ystävien kanssa. Se tekee kaikesta nautinnollisempaa. Olen samaa mieltä. Otetaan yhteisestä ajasta kaikki irti ja tutkitaan niin paljon kuin mahdollista. Varmasti. Odotan mielenkiinnolla, mitä yllätyksiä päivä tarjoaa meille. Törmäsin siihen etsiessäni netistä paikallisia nähtävyyksiä, ja se pisti heti silmään. Kuulostaa siltä, että olet tehnyt hienon tutkimuksen. Piilotettujen helmien löytäminen voi todella parantaa suunnitelmiamme. Ehdottomasti. Lisäksi, koska olemme lähellä kaikkea, voimme maksimoida aikamme tutkimiseen. Täsmälleen. Rakastan sitä, ettei tarvitse huolehtia pitkistä matka-ajoista, kun olemme innokkaita aloittamaan seikkailumme. Ja on mukavaa, että aikataulussamme on joustavuutta. Voimme lisätä toimintaamme, jos haluamme. Kyllä. Tämä spontaanius voi johtaa joihinkin parhaisiin kokemuksiin. Olen innoissani nähdessäni, mitä muuta on lähellä. Tulee olemaan hauskaa tutkia. Oppitunti 23. Itseilmaisu.
Itseilmaisu on niin tärkeä osa elämäämme, sen avulla voimme näyttää yksilöllisyytemme. Olen täysin samaa mieltä. Tapojen löytäminen ilmaista itseään voi olla vapauttavaa ja tyydyttävää. Täsmälleen. Olipa kyse taiteesta, muodista tai jopa harrastuksistamme, se heijastaa keitä olemme. Kyllä, ja se voi myös yhdistää meidät muihin, joilla on samanlaisia kiinnostuksen kohteita ja intohimoja. Se on totta. On hämmästyttävää, kuinka itseilmaisu voi edistää yhteisöllisyyttä ja ymmärrystä. Lisäksi se rohkaisee luovuuteen, mikä voi johtaa uusiin ideoihin ja näkökulmiin. Täysin. Rakastan nähdä, kuinka ihmiset ilmaisevat itseään ainutlaatuisilla tavoilla. Se on inspiroivaa. Se todella on. Meidän pitäisi juhlia näitä eroja ja oppia toisiltamme. En voisi olla enempää samaa mieltä. Yksilöllisyytemme omaksuminen rikastuttaa elämäämme ja ympärillämme olevia. Oppitunti 24. Ohjeet. Anteeksi, miten pääsen täältä kirjastoon? Olen hieman kääntynyt. Ei hätää. Käänny vain toisesta vasemmalle ja mene sitten suoraan. Näet sen oikealla puolellasi. Kiitos paljon. Arvostan apuasi. Olin huolissani, etten koskaan löydä sitä. Se on minun iloni. Kirjasto on loistava paikka vierailla, varsinkin jos pidät lukemisesta tai opiskelusta. Kyllä minä. Rakastan eksyä kirjoihin ja löytää uusia tarinoita tutkittavaksi. Löydät sieltä varmasti paljon upeita resursseja, se on loistava paikka oppia. En malta odottaa, että pääsen tarkistamaan sen. Kiitos vielä ohjeista, säästät minulta paljon aikaa. Milloin tahansa. Nauti vierailustasi kirjastossa ja mukavaa lukuhetkeä. Aion. Hyvää päivän jatkoa. Oppitunti 25. Kulinaariset seikkailut. Olen viime aikoina ajatellut paljon uusien reseptien kokeilemista, koska se todella innostaa minua tutustumaan erilaisiin keittiöihin. Se kuulostaa fantastiselta. Uskon, että ruoanlaitto voi olla loistava tapa ilmaista luovuutta, eikö niin? Täysin. Jokainen ruokalaji kertoo tarinan ja antaa sinun jakaa osan itsestäsi muiden kanssa. Ja odotus kokeilla jotain uutta voi todella saada ruoanlaiton tuntumaan seikkailulta, oletko samaa mieltä? Kyllä, en malta odottaa, että pääsen kokeilemaan makuja ja tekniikoita, joita en ole koskaan ennen kokeillut. Se on henki. Onko sinulla mielessäsi jokin tietty ruokalaji, jonka aiot valmistaa jonain päivänä? Olen todella kiinnostunut aidosta thaimaalaisesta keittiöstä. Makean, hapan ja mausteisen tasapaino on vain lumoavaa. Oi, kuulostaa herkulliselta. Olen aina halunnut oppia tekemään täydellisen pad thain. Se on ehdottomasti listallani. Kuulin, että salaisuus on kastikkeessa ja ainesosien tuoreudessa. Oppitunti 26. Doggon Security. Tiedätkö, olen miettinyt, kuinka koirat voivat olla niin upeita kumppaneita, varsinkin kun on kyse turvallisuudesta. Se on totta. Heillä on uskomaton tietoisuus ja ne voivat vaistomaisesti suojella omistajiaan. Lisäksi he ovat uskollisia ja rakastavia, mikä tekee niistä loistavia lisäyksiä mihin tahansa perheeseen. Täysin. Mutta on myös tärkeää harkita muita turvatoimia, joita sinulla saattaa olla käytössä, eikö niin? Kyllä,
Monipuolinen lähestymistapa turvallisuuteen voi todella parantaa mielen rauhaasi. Onko sinulla käytössä erityisiä järjestelmiä, kuten hälytyksiä tai kameroita? Minulla on turvakamera, ja on rohkaisevaa tietää, että voin seurata kotiani mistä tahansa. Se on fiksua. Teknologian yhdistäminen koiran luonnollisiin vaistoihin vaikuttaa voittavalta strategialta. Täsmälleen. Minusta tuntuu, että koiran läsnäolo lisää turvallisuutta, varsinkin kun en ole kotona. Oppitunti 27. Lounas ja kieli. Minusta on niin rikastuttavaa viettää aikaa englanninkielisten ystävien kanssa, se todella auttaa parantamaan kielitaitojani. Se on hienoa. Keskusteleminen äidinkielenään puhuvien kanssa voi antaa sinulle oivalluksia, joita oppikirjat usein kaipaavat. Ehdottomasti. Nautin lounaskokouksistamme, koska ne eivät koske vain ruokaa, ne liittyvät yhteydenpitoon ja oppimiseen. Täsmälleen. Yhteinen ateria luo rennon ilmapiirin, jossa voi vapaasti vaihtaa ajatuksia. Ja uusien ruokien kokeileminen keskustelun aikana tekee kokemuksesta vieläkin nautinnollisemman. Mikä on suosikkiruokasi, jonka haluat jakaa lounaiden aikana? Rakastan italialaista ruokaa. Pasta ja pizza ovat aina hitti, ja ne herättävät mielenkiintoisia keskusteluja kulttuurista. Se kuulostaa herkulliselta. Uskon, että ruoasta keskusteleminen syömisen aikana voi todella parantaa kokemusta. Kyllä, ja se johtaa usein uusien ruoanlaittoon ja ruokailuun liittyvien lauseiden ja sanaston oppimiseen. Oppitunti 28. Garden Glory. Etkö usko, että rehevän ja eloisan puutarhan näkemisessä on jotain niin tyydyttävää? Täysin. Terve nurmikko ja puutarha voivat tuoda kotiin niin paljon kauneutta ja rauhaa. Pidän siitä, kuinka se luo kutsuvan ilmapiirin, varsinkin kun järjestetään kokoontumisia ulkona. Kyllä, ja se tarjoaa myös loistavan mahdollisuuden olla yhteydessä luontoon ja rentoutua. Olen viettänyt enemmän aikaa puutarhani hoitamiseen, ja tuntuu palkitsevalta nähdä sen kukoistavan. Se on upeaa. Millaisia kasveja sinulla on? Minulla on sekoitus kukkia ja vihanneksia, jokainen lisää ainutlaatuisen viehätyksensä ja tarkoituksensa. Se kuulostaa ihanalta. Mielestäni oman ruoan kasvattaminen on niin täyttävä kokemus. Se todella on. Mikään ei vastaa juuri poimittujen vihannesten makua. Oppitunti 29. Navigointiohjeet. Joten, kun olet eksyksissä, mikä on paras tapa löytää tiesi uudelleen? Kysyn yleensä joltakin ohjeita, se on nopein tapa palata raiteilleen, eikö niin? Täysin. Ja joskus on hyödyllistä saada kartta tai GPS käteen lisäopastusta varten. Kyllä, mutta joskus sinun on vain kiinnitettävä huomiota maamerkkeihin, varsinkin jos kävelet. Oikein. Minusta on hyödyllistä muistaa tärkeimmät kohdat, kuten missä liikennevaloissa on käännyttävä oikealle. Se on loistava strategia. Kyse on siitä, että olet tietoinen ympäristöstäsi. Täsmälleen. Ja jos satut ohittamaan käännöksen, on hyvä tietää, kuinka reitittää itse. Ehdottomasti. Sopeutumiskyky on avainasemassa navigoitaessa. Et koskaan tiedä, mitä esteitä saatat kohdata. Se on tavallaan kuin elämää, eikö? Joskus on otettava odottamattomia käänteitä. Oppitunti 30. Sääihmeet. Hei,
Millainen sää tänään on? Olen kuullut, että siellä on aurinkoista ja lämmintä, täydellinen piknikille. Kyllä, ulkona on todella kaunista. Tällaiset päivät saavat minut arvostamaan luontoa niin paljon enemmän. Olen samaa mieltä. Se on ihanteellinen tilaisuus kerätä ystäviä ja nauttia aterian ulkona. Ehdottomasti. Raikkaassa ilmassa syömisessä vehreyden ympäröimänä on jotain erityistä. Ja voimme pelata pelejä myöhemmin saadaksemme kaiken irti päivästä. Kuulostaa hurjalta. Millaista ruokaa meidän pitäisi mielestäsi tuoda? Mielestäni voileivät ja tuoreet hedelmät olisivat loistavia valintoja. Ne on helppo pakata ja syödä. Hieno idea. Ja ehkäpä virkistäviä juomia viilentämään auringossa. Täysin. Jäähdytetty limonadi olisi täydellinen tällaiseen lämpimään päivään. Oppitunti 31. Konfliktin ratkaisu. On ratkaisevan tärkeää käsitellä konflikteja ennen kuin ne kärjistyvät, eikö niin? Täysin. Avoin viestintä voi usein estää väärinkäsityksiä muuttumasta isommiksi ongelmiksi. Kyllä, ennakoiva puhuminen tunteista ja huolenaiheista on erittäin tärkeää kaikissa suhteissa. Ja se auttaa rakentamaan luottamusta, mikä on välttämätöntä terveelle vuorovaikutukselle. Täsmälleen. Joskus kyse on halukkuudesta kuunnella ja ymmärtää erilaisia näkökulmia. Olen samaa mieltä. Meidän tulee myös olla avoimia kompromisseille, koska se osoittaa kunnioitusta toistemme näkemyksiä kohtaan. Se on keskeinen pointti. Yhteisen sävelen löytäminen voi usein johtaa parempiin ratkaisuihin. Kyllä, ja kyse on pikemminkin yhdessä toimimisesta kuin toisiaan vastaan. Se tekee ratkaisuprosessista paljon sujuvamman ja rakentavamman. Oppitunti 32. Laadukkaat vaatteet. Mitä mieltä olet vaatteiden laadusta? Se voi todella osua tai jättää väliin. Minulla on kokemuksia, joissa odotukset eivät vastanneet todellisuutta. Ymmärrän. Siksi luen aina arvostelut ennen ostoa. Älykäs liike. Arvostelut voivat tarjota oivalluksia, joita tuotteen kuvaus ei välttämättä kata. Täsmälleen. Se on kuin vilkaista muiden asiakkaiden kokemuksiin. Kyllä, ja se auttaa tietämään, onko koko mitoitus totta vai kestääkö kangaspesun jälkeen. Oikein. Sijoitan mieluummin muutamaan laadukkaaseen kappaleeseen kuin ostan monia, jotka eivät kestä. Se on viisas lähestymistapa. Laadukkaat vaatteet voivat säästää rahaa pitkällä aikavälillä. Lisäksi hyvin tehtyjen vaatteiden käyttäminen voi lisätä itseluottamustasi ja mukavuuttasi. Oppitunti 33. Ajo-ohjeet epäselvät. Okei, mitä minun pitäisi tehdä, jos minun on päästävä keskustaan? Käänny vain oikealle liikennevaloista, niin olet matkalla. Se kuulostaa tarpeeksi yksinkertaiselta. Onko reitillä jotain muuta, mitä minun pitäisi katsoa? Kyllä, pidä silmällä liikennemerkkejä. He voivat opastaa sinua matkan varrella. Selvä. On aina hyvä pysyä valppaana, kun navigoit vilkkailla kaduilla. Täysin. Lisäksi tärkeimpien maamerkkien tunteminen voi auttaa sinua tuntemaan olosi itsevarmemmaksi. Täsmälleen. Haluan visualisoida edessä olevan polun, joten en luota vain muistiin.
Se on fiksu taktiikka. Se voi tehdä matkasta vähemmän stressaavaa. Ja jos missaan käännöksen, minun on käytettävä seuraava tilaisuus kääntyä ympäri. Oppitunti 34. Kulttuuriperintö. Pohdin usein kulttuurin ja perinnön tärkeyttä, se todella muokkaa keitä me olemme. Olen täysin samaa mieltä. On elintärkeää tuntea olevansa yhteydessä juuriihimme ja ymmärtää historiaamme. Varsinkin kun ottaa huomioon, kuinka monimuotoisia ja rikkaita kulttuurit voivat olla eri puolilla maailmaa. Kyllä, ja tunnen vastuun arvostaa ja säilyttää tämä suuri yhteinen perintö. Täsmälleen. Se on kuin kantaisimme palan esi-isiämme mukanamme, minne ikinä menemmekin. Uskon, että näiden arvojen jakaminen muiden kanssa voi edistää ymmärrystä ja kunnioitusta. Täysin. On tärkeää juhlia erimielisyyksiämme ja löytää samalla yhteinen sävel. Ja kulttuuriperinnöstä keskusteleminen voi olla niin palkitseva kokemus, eikö niin? Ehdottomasti. Se avaa vuoropuhelun, joka voi johtaa syvempiin yhteyksiin. Oppitunti 35. Varasto-ongelmat. Tiedäthän, että varaston ylläpito voi todella kuluttaa taloudellisia resursseja, varsinkin kun on kyse laitteiden päivittämisestä. Ehdottomasti, ja kustannukset voivat kasautua nopeasti, mikä tekee yritysten vaikeaksi perustella niin suuria kuluja. Se on totta, varsinkin kun niiden on kilpailtava muiden lentoyhtiöiden kanssa, jotka saattavat keskittyä enemmän kustannusten leikkaamiseen. Aivan, ja jos mikään lentoyhtiö ei halua investoida parannuksiin, se voi johtaa vakaviin toiminnallisiin ongelmiin pitkällä aikavälillä. Aivan, ja se on turhauttavaa, koska nuo päivitykset ovat välttämättömiä turvallisuuden ja tehokkuuden kannalta. Ehdottomasti, ja ilman nykyaikaisia varusteita, he voivat jäädä jälkeen kilpailijoista. Lisäksi mitä vanhemmaksi laitteet tulevat, sitä kalliimmaksi korjaukset tulevat, mikä luo noidankehän. Kyllä, ja se todella saa sinut ihmettelemään, kuinka jotkut yritykset onnistuvat pysymään pinnalla näin haastavassa ympäristössä. Kaikki riippuu strategisesta suunnittelusta ja sen varmistamisesta, että he jakavat rahansa viisaasti. Oppitunti 36. Säästökaupan aarteet. Kävin äskettäin joissakin käytettyjä liikkeitä löytääkseni ainutlaatuisia tuotteita, se on aina seikkailu. Se kuulostaa jännittävältä. Löysitkö mekkoja tai toppeja, jotka osuivat silmään? Kyllä, löysin pari vintage-mekkoa, jotka ovat aivan upeita. Vau! Vintage-kappaleilla on usein tällainen luonne, ja ne voivat olla todella ainutlaatuisia. Täsmälleen. Pidän siitä, että jokaisella kappaleella on oma tarinansa ja viehätyksensä. Löysitkö jotain muuta mielenkiintoista siellä ollessasi? Törmäsin myös hienoihin asusteisiin, kuten hattuihin ja laukkuihin, jotka vain huusivat persoonallisuutta. Se on mahtavaa. Säästökaupat sopivat erinomaisesti ainutlaatuisten muotiloitojen löytämiseen pankkia rikkomatta. Olen täysin samaa mieltä. Luulen, että teen siitä säännöllisen osan ostosrutiiniani. Oppitunti 37. Budjettiystävälliset löydöt. Mielestäni on erittäin tärkeää löytää tuotteita, jotka sopivat budjettiimme, varsinkin kun ostat välttämättömiä tuotteita. Täysin. Haluatko, että jaan linkit joihinkin löytämiini hyviin tarjouksiin? Siitä olisi todella apua. Kyllä kiitos. Mitä enemmän vaihtoehtoja meillä on, sitä parempia päätöksiä voimme tehdä yhdessä. Lähetä ne heti.
olen löytänyt upeita tuotteita, jotka eivät riko pankkia. Se kuulostaa täydelliseltä. Arvostan, että käytät aikaa auttaaksesi minua tässä. Ei ongelmaa ollenkaan. Rakastan löytää hyviä tarjouksia, se on minulle kuin aarteenetsintää. Minusta tuntuu samalta. Lisäksi on aina mukavaa säästää rahaa samalla kun saamme tarvitsemamme. Täsmälleen. Pidämme silmällä alennuksia, kun olemme sitä tekemässä. Ehdottomasti. Olen innoissani nähdessäni, mitä voimme löytää yhdessä. Oppitunti 38, Sunset Serenity. Viileä. Rakastan maata hiekalla ja katsella auringonlaskua, se on niin rauhallinen kokemus. Täysin. Taivaan väreissä on jotain maagista päivän päättyessä. Kyllä, nuo oranssin ja vaaleanpunaisen eloisat sävyt ovat yksinkertaisesti henkeä salpaavia. Olen samaa mieltä. Se on täydellinen aika rentoutua ja pohtia päivää. Lisäksi aaltojen törmäyksen kuuleminen rantaa vasten lisää rauhoittavaa tunnelmaa. Ehdottomasti. Se tarjoaa täydellisen taustan rentoutumiseen ja hetken nauttimiseen. Mielestäni meidän pitäisi suunnitella rantamatka vain sitä varten, se olisi niin virkistävää. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Auringonlaskun piknik rannalla olisi ihanteellinen tapa päättää päivä. Kyllä. Kerätään välipaloja ja juomia, jotta siitä tulee ikimuistoinen kokemus. Oppitunti 39. Terveelliset valinnat. Otetaan hedelmiä ja vihanneksia viikolle. Ne ovat välttämättömiä tasapainoiselle ruokavaliolle. Kuulostaa hyvältä. Miltä sinusta tuntuu? Tunnen jotain raikasta ja rapeaa. Ajattelen poimia mehukkaita mansikoita ja rapeita kurkkuja. Hienoja valintoja. Mansikat sopivat erinomaisesti välipalaksi ja kurkut ovat niin virkistäviä salaateissa. Täsmälleen. Lisäksi voimme käyttää niitä smoothieissa ravitsevaa aamiaista varten. Kyllä. Rakastan aloittaa päivä smoothiella, joka on täynnä tuoreita raaka-aineita. Äläkä unohda avokaadoja. Niistä on hyvä tehdä herkullista paahtoleipää. Täysin. Avokadopaahtoleipä on minulle aamiaista, se on sekä maukasta että täyttävää. Tehdään lista kaikesta, mitä haluamme ostaa, jotta emme unohda mitään. Oppitunti 40. Kuntosaliohjelmat. Kuinka kauan yleensä vietät kuntosalilla? Yleensä tähtään tunnin verran. Tuo kuulostaa oikealta. Joskus työnnän sitä hieman pidempään, jos työskentelen tietyn tavoitteen eteen. Kyllä, minusta tunti on hyvä tasapaino, varsinkin kun olen keskittynyt ja motivoitunut. Täysin. On tärkeää ottaa tuosta ajasta kaiken irti ja haastaa itsesi todella. Onko sinulla suosikkiharjoittelurutiini, josta pidät kiinni? Rakastan sekoittamista kardio- ja voimaharjoitteluun, se pitää asiat mielenkiintoisena. Se on fiksua. Keskityn yleensä voimaharjoitteluun, mutta haluan sisällyttää enemmän kardioharjoitteluun. Kardio voi todella lisätä energiatasoasi ja kestävyyttäsi, se kannattaa lisätä rutiiniin. Harkitsen ehdottomasti. Motivoikaamme toisiamme saavuttamaan kuntotavoitteemme. Oppitunti 41. Kaupunkeihin tutustuminen.
Mitä jos vierailisit kaupungissa, joka on kuuluisa ikonisesta arkkitehtuuristaan ja vilkkaasta yöelämästään? Kuulostaa uskomattomalta idealta. Pimeän jälkeen kaupungin kokemisessa on jotain erityistä. Täysin. Valot ja tunnelma voivat muuttaa paikan tunnelman täysin. Ja ikoniset rakennukset näyttävät vieläkin upeammalta valaistuna yöllä, se on kuin kävelisi postikortin läpi. Kyllä. Lisäksi uusien kaupunginosien tutkiminen ja paikallisen ruoan kokeileminen voivat tehdä unohtumattoman matkan. En voisi olla enempää samaa mieltä. Kyse on uppoutumisesta kaupungin kulttuuriin ja tunnelmaan. Tehdään luettelo kaupungeista, jotka sopivat tähän kuvaukseen, jotta voimme aloittaa suunnittelun. Hieno idea. Odotan innolla, mitä vaihtoehtoja meillä on seuraavalle seikkailullemme. Minä myös. On mahtavaa luoda muistoja elävässä kaupungissa, joka on täynnä elämää. Oppitunti 42. Avoin viestintä. Ja jos sinulla on kysyttävää, kysy rohkeasti. Olen täällä auttamassa. Se on niin ystävällistä sinulta. Avoin viestintä tekee kaikesta niin paljon helpompaa. Täysin. Mielestäni on välttämätöntä varmistaa, että kaikki ovat samalla sivulla. Kyllä. Se on myös hyvä tapa rakentaa luottamusta ja edistää yhteistyötä. Ehdottomasti. Mitä enemmän kommunikoimme, sitä sujuvampi prosessi on. Olen samaa mieltä. Lisäksi sen avulla voimme käsitellä kaikki huolenaiheet ennen kuin niistä tulee suurempia ongelmia. Täsmälleen. Olen aina avoin palautteelle ja ehdotuksille, se auttaa minua parantamaan. Se on hieno ajattelutapa. Arvostan halukkuuttasi käydä avointa vuoropuhelua. Kiitos. Yhdessä voimme luoda positiivisen ja tuottavan ympäristön. Oppitunti 43. Historiallinen konteksti. Hänen oma päänsä vasten päätään, Smith vapautettiin ja palasi Jamestowniin, se on aikamoinen tarina. Se todella on. Noiden varhaisten siirtokuntien historia on täynnä kiehtovia tapahtumia ja hahmoja. Täysin. On uskomatonta ajatella haasteita, joita he kohtasivat tuona aikana. Kyllä, ja uudisasukkaiden ja alkuperäiskansojen väliset suhteet olivat monimutkaisia ja usein myrskyisiä. Täsmälleen. Tämän dynamiikan ymmärtäminen voi antaa meille selkeämmän kuvan tuosta aikakaudesta. Mielestäni on tärkeää oppia menneestä, jotta vältytään toistamasta samoja virheitä. Ehdottomasti. Historia tarjoaa arvokkaita opetuksia, joita voimme soveltaa elämäämme tänään. Kyllä, ja on aina mielenkiintoista tutkia, kuinka nämä tapahtumat muovasivat kansakunnan tulevaisuutta. Haluaisin sukeltaa syvemmälle joihinkin näistä historiallisista tarinoista, paljastettavaa on niin paljon. Oppitunti 44. Historialliset haasteet. Epätoivoisena keväällä 1813 koko maakunta näytti todennäköisesti joutuvan kaaukseen. Mitä myrskyisää aikaa? Se todella korostaa, kuinka hauras vakaus voi olla konfliktien ja muutosten aikoina. Täysin. Paineen on täytynyt olla valtava sekä johtajia että kansalaisia kohtaan. Kyllä, ja näiden historiallisten kontekstien ymmärtäminen auttaa meitä arvostamaan esi-isiemme kohtaamia taisteluita. Täsmälleen. On kiehtovaa ajatella, kuinka nämä tapahtumat vaikuttivat tuleviin sukupolviin.
Olen samaa mieltä. Se on muistutus ihmisten kestävyydestä vastoinkäymisissä. Ehdottomasti. Historialliset haasteet johtavat usein merkittäviin edistysaskeliin ja muutoksiin yhteiskunnassa. Kyllä, ja noina aikoina opitut opetukset voivat koskea meissä vielä tänäkin päivänä. Mielestäni meidän on tärkeää pohtia näitä tapahtumia ja niiden vaikutuksia elämäämme. Oppitunti 45. Luova vapaus. Uskon, että mitä kauemmin meidän täytyy työskennellä jonkin asian parissa, sitä suurempi vaikutus sillä on kokonaisuutena. Se on hieno näkökulma. Joskus jonkin ajan parantaminen kannattaa. Täysin. Tehtävien kiirehtiminen voi johtaa virheisiin, jotka voivat haitata lopputuotetta. Kyllä. Luovuus kukoistaa, kun annamme itsellemme vapauden tutkia ideoita ilman paineita. Täsmälleen. On tärkeää löytää ilo prosessista sen sijaan, että keskittyisi vain lopputulokseen. En voisi olla enempää samaa mieltä. Kun nautimme tekemästämme, se näkyy usein työmme laadussa. Kyllä, ja tämä innostus voi olla tarttuvaa ja innostaa muita sitoutumaan positiivisesti. Ehdottomasti. Pidetään tämä mielessä, kun työskentelemme yhdessä projekteissamme. Varmasti. Olen innoissani nähdessäni, mitä voimme luoda, kun käytämme aikaa ja pidämme siitä hauskaa. Oppitunti 46. Ikkunan ihmeet. Pidän aina mieluummin ikkunapaikasta matkustaessani. Ulkona avautuvien maisemien katselemisessa on jotain maagista. Olen täysin samaa mieltä. Se, miten maisema muuttuu matkan aikana, on lumoavaa, eikö niin? Kyllä, varsinkin kun näet vuoria tai jokia ylhäältä, tuntuu kuin maalaus herää henkiin. Täsmälleen. Ja voit havaita pieniä kaupunkeja ja peltoja, joita et koskaan huomaa maasta. Huomaan haaveilevani siitä, millaista elämä on noissa paikoissa lentäessämme ohi. Voi minä myös. On kiehtovaa ajatella tarinoita noiden maisemien takana ja siellä asuvia ihmisiä. Ja kun aurinko laskee, taivaan värit voivat olla henkeä salpaavia. Se on paras osa. Kultainen tunti saa kaiken näyttämään niin kauniilta, melkein surrealistiselta. Rakastan näiden hetkien vangitsemista kamerallani, ne ovat kuin muistokuvia. Oppitunti 47. Hämärät ystävät. Oletko koskaan huomannut, kuinka kultakalat näyttävät olevan vuorovaikutuksessa toistensa kanssa akvaariossaan? Kyllä. He uivat lähellä toisiaan ja näyttävät melkein pelaavan pelejä, eikö niin? Heillä on kuin oma pieni maailma, täynnä hauskaa ja uteliaisuutta. Tiedän. Heidän tikkailun katseleminen on niin viihdyttävää, ja se saa minut aina hymyilemään. Niissä on myös niin eloisia värejä, se on kuin elävä taideteos tankissa. Voit todella nähdä heidän persoonallisuutensa, kun he uivat yhdessä. Täsmälleen. Joskus mietin, kommunikoivatko he keskenään omalla tavallaan. Se olisi kiehtovaa. Kuvittele keskusteluja, joita he saattavat käydä uimassa. Luulen, että he nauttivat toistensa seurasta, aivan kuten mekin, kun vietämme aikaa. Oppitunti 48. Ainutlaatuiset oleskelut. Minulla oli äskettäin ainutlaatuinen kokemus Airbnbistä, jonka haluaisin jakaa. Ai oikeesti. Mikä teki siitä niin erityisen?
Pystyimme räätälöimään oleskelumme täysin sisustuksesta suunniteltuihin aktiviteetteihin. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Kokemuksesi personoiminen voi vaikuttaa valtavasti. Se todella tekee. Tunsimme olevansa poissa kotoa, mikä teki matkasta vieläkin nautinnollisempaa. Rakastan sitä ideaa. Se on kuin olisi räätälöity loma juuri sinulle. Täsmälleen. Lisäksi isäntä oli erittäin ystävällinen ja antoi meille upeita suosituksia paikallisista paikoista. Se lisää sellaisen persoonallisuuden, se tekee uuden paikan tutkimisesta entistä jännittävämpää. Kyllä. Ja saimme tavata muita vieraita, mikä sai siitä tuntumaan pieneltä yhteisöltä. Oppitunti 49. Shakespearen vaikutus. Tiesitkö, että Shakespeare näytti tuoneen monia sanoja kieleen? Kyllä, olen kuullut sen. On kiehtovaa ajatella, kuinka hänen teoksensa ovat muokanneet englantia vuosisatojen ajan. Täsmälleen. Monet lauseet, joita sanomme nykyään, ovat peräisin hänen näytelmistään ja soneteistaan. Täysin. Hänen luovuutensa kielen kanssa on todella merkittävää ja vaikuttaa edelleen kirjoittajiin tänään. Mielestäni hänen vaikutuksistaan keskusteleminen voi auttaa meitä arvostamaan englannin kielen rikkautta. Kyllä. On hämmästyttävää nähdä, kuinka kieli kehittyy ja mukautuu ajan myötä. Haluaisin tutustua joihinkin hänen vähemmän tunnettuihin teoksiinsa ja nähdä, mitä uusia ilmaisuja voin löytää. Se kuulostaa mahtavalta idealta. Sukellaan hänen runoihinsa ja näytelmiinsä yhdessä. En malta odottaa. Tämä on hauska tapa syventää ymmärrystämme kielestä ja kirjallisuudesta. Oppitunti 50. Tehokas ajanhallinta. Olen yrittänyt hallita aikaani tehokkaasti. On tärkeää priorisoida tehtävät. Täysin. Prioriteettien asettaminen auttaa varmistamaan, että tärkeimmät tehtävät tehdään ensin. Kyllä. Olen usein huomannut, että suurempien projektien jakaminen pienempiin osiin tekee niistä vähemmän ylivoimaisia. Se on fiksu lähestymistapa. Sen avulla voit keskittyä yhteen vaiheeseen kerrallaan ja seurata edistymistäsi. Täsmälleen. Lisäksi näiden pienten saavutusten juhliminen pitää minut motivoituneena jatkamaan. Kyllä. Uskon, että järjestäytyminen on avainasemassa tuottavuuden ylläpitämisessä ja stressin vähentämisessä. Pyrin luomaan päivittäisen aikataulun, joka auttaa minua pysymään raiteilla. Se on hieno idea. Jaetaan suunnittelutekniikkamme auttaaksemme toisiamme kehittymään. Haluaisin sen. Yhdessä voimme löytää tehokkaita strategioita ajankäytön parantamiseen.